Tervetuloa! Minun nimeni on Rimpula. Tää tässä on minun naisystäväni Allu. No joo, justiinsa. Niin, tuota. Jatkamme tätä meidän seikkailuluamme täällä. Tuo pelkää meitä, no ei sitten kiusata sitä. Seikkailuamme jatketaan täällä ihmeellisessä. Mikä tämä on? Florence-luola. Etsi auditore da Florence, eiku Fiore. Leomun. Miksi kaikki pelkää meitä? Olemmeko me todella näin pelottavia? Lilamun, olemmeko me todella näin pelottavia? Jaa. Haluat siis nukkumaan? Oskari-sama. Hyvää yötä, Oskari-sama. Hyvää yötä, mene Oskari-sama! Mitä helvettiä? Ei voi olla totta. Ei voi olla totta. Josko meidän piti aloittaa jatkaa minä seikkailua? Juuri kun meidän piti jatkaa seikkailuamme, niin tämä ajattelee, että minäpä kuolen vanhuuteen. Joo. Se on semmonen homma, että kun Digimon kuolee, niin sitä sattuu kaatumaan ja sit kompastuu, niin sitä käy kipiää. Mutta älä itke kuule, ei se maailma siihen kaadu. Ei se yleensä maailma kaadu, jos Digimon kaatuu, ei. Joo. Ai mitä? Okei, kolmas. Tuohon. Kyllä, siinä on Allu. Haluatko sinä varmasti tehdä tämän? Ehdottomasti. Selvä homma sitten, joo. Laitetaanpa se tuohon noin, kyllä. Allun voimat on hallinneet digimemoriin. Joten aa. Kyllä. Selvä. Joo. No niin, vedäpä jotka käteen, niin katsotaan mitä tulee. Tämän me otimme viimeksi, emmekö ottaneetkin? Otimme. Nyt on vuorossa tämän vuoro. Pimeyden digiek. Haluatko sinä varmasti violetin digiekin? Kyllä. No niin, minäpä vähän transformaan sataa ja muuta. Joo. Pojomon! Nimeksi laitetaan se Seppo. En minä tiedä. Mietitään. Mietitään nyt tarkasti. Onko ehdotuksia? Eikö? Ja. Minä en tiedä mikä laitetaan. No mitä? Paskapää. Ha. Oikeesti nyt joku nimi. Mario! Saitte sähköpostia. Sähköpostia. Se apua. Sähköpostia. Raumon. Jäs nassi se, joka herätti Tsukaimonin, kun hän nukkui bussissa. Olen pahoillani, mitä minun ystäväni on. Hän saattaa nukahtaa minne vain. Mutta oi. Or, ota kortti. Mitäs tätä löytyy? Rauman. Pojomon, tiedätkö mitä? Meidän täytyy aloittaa sinun harjoituksesi välittömästi. Tule tänne. Terve! Terve! Tämä on warehouse. Varitalo. Mitäs sinä haluaisit? Minä tahdon... tuommoista, kyllä. Jaa, onko muuta? Ei, kiitos. Terve minua. Kiitos. Tule Mario, nyt meidän täytyy treenata sinusta vahvempi Mario. Night Blade. Mitä? Kuka uskaltaa? Yamato. Minä haluan tapella suomesta uudestaan. Minä oottelen kolosseumussa. Joo, heti kun mulla on niinku vauva Digimon, niin heti oot sille, että joo, nyt voidaan tapella, kyllä mä nyt sulle pärjään. Jumaliste! Tamma! Excellent! Sitten kun sulle tulee nälkä, niin pitää muistaa syöttää sulle se juttu. Mitä sä valitat? Tämä puolustusvoima. No niin, valmiina?
Oh, helvetti. Oi saakeli. Nukkumaanko? Eikö sulla voisi olla nälkä? No. Hyvä, yötä pikkuinen. Tallennus onnist, hoi! Hyvää päivää, arvon rouva, olette tallentaneet onnistuneesti. Mitä? Mitä sinä sanoit? Kuka sen sanoi? No, Jasma, se jää mysteeriksi. Ah! Ah, yes! Hyvä! Joko sulla tulisi nälkä, ennen kuin sinä kehityt? Haluan syöttää toi sulle ennen kuin sä kehityt. Miksei sulla olla nälkä? Voi rähmäkäpäällä sun kanssas. Tiiäks mitä me nyt kehitetään sulle? Aivoja, hehehehe. Okei, katsotaan. Violetti, pinkki. Ei se oo tämä persikka. Kun sakkeli, kun ei voi niinku pyöriä oikein kunnolla, että näkisi. Enkä mä sitä patsi ois nähnyt, että mikä se kolmas väri oli ja ihan nytkö se kehittyy. Mä en ehtinyt syöttää sulle sitä juttua, jos ei tullut koskaan nälkä. Ei se haittaa, katsotaan mitä täällä tulee. Tokomon! Tokom on sama, jahas, nyt et kuule voi välttää, nyt sinä syö sen. Mario, oota tästä tafruittii. Se lisää sun puolustusvoimaa. Olkaa hyvä. Hienoa. Excellent. Nyt laitetaan tätä. Okei. Okay. Violetti, pinkki, keltainen. Se on pakko olla tämä. Yeah. No niin, saakeli. No niin, nyt treenataan. Mä sit on sulle lisää HP:tä. No niin. Anna mennä. 7. Nyrkki, persikka. Aivoja. Aivovoimaa, missä on aivot? Aivot tuossa. Skipataan. Laitetaan lisää aivoja. Excellent. Nälkäkö? Vai että nälkä? Ootakki. Mä voisin syöttää sulle vaikka sienen. Olkaa hyvä. Mitä, eikö riittänyt? Olkaa hyvä. Excellent. Ja sitten, hyvä herra, menisimme tuota noin vähän laittaa sulle lisää aivoja kuntoon. Skipataan. Excellent. Nukkumaan vai? No, hyvä on. Hyvää yötä, Mario. 7. Perkele! Anteeksi. Voi rähmä, Tokomon, tiiäks mitä? Me hävisimme, me epäonnistuimme. Tämä ei ole juhlan aika, mutta tämä ei ole myöskään surun aika, sillä ainakin meillä on toisemme, eikö niin? Käydäänkö hakemassa sun vähän ruokaa? Eikä käydä, ei oo aikaa. Minä täytyy treenata sinua. Hyökkäysvoimaa. Noni. Anna mennä. Oopa, perkele! Anteeksi. Terve menoa, mene kakalle. Voi rähmäkäpälä, tää on taas tätä, että meidän pitää tyyli kehittää tätä saakelin Digimonia koko saakelin jakso, monen jakso ajaa ja sitten saakelin vieköön se kuolee vanhuuteen lopuksi. Ei anneta sen lannistaa meitä matkallamme, ei. 7, Big Black 7. Yes! Excellent! MP:tä, Big Black MP:tä. Violetti, pinkki, keltainen, okei. Okay. Se on tämä. Excellent! Excellency! Nopeutta. No niin. Anna mennä. Ui saakeli, että oli lähellä! Ei! Perkele! Anteeksi.
Anteeksi, ei saa siitä kirjoittaa lapsen seurassa. Mutta kun se on välillä vähän sellaista se elämä. Joskus tämä pääsee. Joskus tämä tupsahtaa suusta ulos. Varomattomia asioita. No niin. 7, 7. Tuossa on 7. No nyrkki, ei se haittaa. Wak wak! Ai sä kehityt, okei. Okay. Joka voi kehittyy! Pentamoniksi! Tentomon! Tentomon, sinä olet. Sinä olet etökkä. Noniin, kiitoksia kun katsoit. Oho, apua. Nähdäänpä sitten seuraavassa jaksossa. Morjens!